Hanu saisi ensimmäinen pre-season peli jokeripaidassa. Kerro vähän, mikä on virinä. Tosi hyvä. Mukava päästä pelaamaan ja tänään taas päästään kunnolla askiin ja vääntämään kunnolla. Millaisia odotuksia sulla on iltaa kohta? No, sieltä tulee ihan laadukas joukkue varmasti. Saksan D-liigasta ja siellä on ulkomaalaisvahvistuksia, kovia saksalaisia. Että varmasti niin kuin sanoin, niin kovia vääntää ja se vain kaksinkamppailupeli tulee tänään. Sä pelaat Stretchia Jullen kanssa. Kerro vähän, mitä te ketjuna haluatte tänään tuoda askiin? No, tosi simppelisti lähdetään, että yritetään tietysti kamppailla kovaa ja puolustaa hyvin ja sit myös sitä hyvää hyökkäyspeliä, että mut simppelin kautta tänään mennään, että päästään mukaan tähän peliin taas. Sun pelejä kun on seurana esimerkiksi MM-kisassa, tykkää tosi paljon kommunikoida ihan pelikatkoilla ja näin. Kuinka paljon te on tehty jo sopii asioita tavallaan tässä ennen peliä? Joo, on tässä reenattu pari viikkoa yhdessä, niin on kerennyt puhua hommista ja varmasti tänään ennen peliä vähän käydään vielä läpi hommia. Kerro, kuka tässä jengissä on kovimmassa tikissä tänään, kun kiekko putoaa jää? Vaikea kysymys. Kyllä on näyttänyt hyvät tekeminen reeneissä ja sen näkee illalla sitten, kukin saa päättää kohdalla. Just näin. Tänään saadaan pitkästä aikaa myös yleisön halliin. Se on varmasti hienoa päästä heti näyttää myös jokerifaneille, että mitä taas löytyy. Todellakin. Mahtavaa, että fanit pääsee halliin ja laitetaan hyvä meininki jälleen ja katsomaan. Yes. Kiitos. Kiitos paljon. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.